Nyt katsotaan sitten hiukan kurkkausta kulissien taakse. Katsotaan Ylen toimituksen suorituksia. Ja nämä ovat ihan omia valintoja näissä kisoissa. Chris Kunitz. Miten se on niin vaikea? Chris Kunitz, Anaheim Ducks. Kanadan MM-joukkueesta löytyy kaksi viime kevään Stanley Cup-voittajaa. Okay, hello Peter, this is Jussi from Finnish Television. You know, one fact I want to make sure, is Peter... Jussilla on vaikeuksia, se ei saa Slovakkeja kiinni. Okay, is he playing tonight? Okay, but you know, did he join today? Did he practice today? Because you know, that's something we missed him, so... So, okay, when did he join this team? Ehkä tää selvii. Mistä kova komaa vastaan vaihdus, siellä päästään niistä koukusta nyt. Oh yes, but when did he arrive to this team? Eiks ne ymmärrä englantia? Eiks ne ymmärrä englantia? No vedä slovakia. Monday, okay. Okay, Peter, thank you very much for this. All right, thank you, bye-bye. Mitä tuli info? Oliko slobomeeninki? On, siis jääkiekon maailmanmestaruuskisoissa tiedon hankkiminen on joskus niin sanotusti slobomeeninkiä. Mutta euron pallon haalariketju hoiti tämänkin taas kylotiin. Ja mä olen Karkkilasta. Hei, mä olen Karkkilasta ja siellä on Stalin kova nimi. Peter Budaj is indeed. 1-2, eli Martin St. Louis. Martin St. Louis tulee. Suorana vaan. No niin, siinä tarjoilevat siis Jussi Kunitz Saarinen ja Kai Hokikvel Kunnas. Parhaita paloja myöskin kotikatsomoihin.